Rantasalmella toimivassa rakennusperinneyhdistyksen varaosapankissa käy asiakkaita ympäri Suomen. Osa tavarasta menee varsinaiseen käyttötarkoitukseensa, mutta vanhaa rakennustavaraa käytetään myös sisustamiseen. Rantasalmella toimivan vanhojen rakennustarvikkeiden ja osien varaosapankin parasta sesonkia on ehdottomasti kesäloma-aika. Suuri osa asiakkaista on kesäasukkaita. Tämä Saksasta Kölnin kupeelta Rantasalmelle kesänviettoon tullut pariskunta löysi ikkunoita mökin laajennustarpeisiin. Oikeastaan mä tulin etsimään semmoista vanhaa ovea siihen laajennukseen, mutta ovia olisi löytänyt vaikka miten paljon, mutta niissä oli sarana väärällä puolella. Ja sitten yhtäkkiä mä huomasin ton ikkunan ja se oli just sama kuin meillä on silloin 60 vuotta sitten, tai isän korjailu aina sitä taloa ja isontanut ikkunoita. Se oli silloin saanut kans käytetyn ikkunan tuommoisen samanlaisen. Nyt me saadaan siihen julkisivulle samanlainen ikkuna. Varaosapankki on vain osa rakennusperinneyhdistyksen toimintaa. Varaosien lisäksi yhdistys tarjoaa opastusta vanhojen rakennusten kunnostamiseen. Yhdistys on toiminut Rantasalmella muutaman vuoden ajan ja syy toiminnan käynnistämiseen on tässä. 1800-luvun puolivälissä rakennettu kopsahovi, jota yhdistyksen puheenjohtaja alkoi kunnostaa 15 vuotta sitten. Kun yksi tätä korjaili, niin sitten rupesi tekemään mieli, että olisi vähän vertaistukea ja samahenkisiä kavereita, niin päätettiin sitten kokoontua pienellä porukalla ja siitä se sitten lähti liikkeelle. Varaosapankkiin tavarat tulevat lahjoituksina. Suuri osa tavarasta menee oikeaan hyötykäyttöönsä, mutta osa päätyy myös koristeesineiksi. Nyt löydettiin täältä tuommoinen Porin Maija koko hella ja sitä me nyt tästä nyt ollaan viemässä sitten meidän kesäkeittiön grilliin. Rantasalmella varaosapankki toimii yhdistyspohjalta ja pyrkii kattamaan lähinnä omat kulunsa, mutta Etelä-Suomessa vanhojen rakennusosien myynti on jo rahakasta liiketoimintaa.